Avovesiuinnin suunnistaminen yhdistettynä hapenottoon. Nyt tulee suunnistus. Eli rytmi olisi tämä. Kun minun tässä tapauksessa oikea käteni, nyt meni video alusta, nyt kun oikea käsi tulee veteen, niin mä otan happea, vasen käsi tulee veteen, niin mä suunnistan. Ja sieltä käännyn oikealla ottamaan happea uudestaan. Ja video alkaa alusta. Eli tämä olisi siis rytmi. Oikea käsi tulee veteen, otan happea ja sitten suunnistan. Näin. Eli toinen käsi on happikäsi ja toinen käsi on suunnistuskäsi. Ajoitus tapahtuu sillä tavalla, että nyt kun jos mä otan oikealla kädellä happea ja sitten suunnistan, tai sitten miten ikinä tykkäätkään, että joku suunnistat ensin ja sitten otat happea, että millä tavalla se on helpompi sulle hahmottaa. Mutta kummallakin kädellä on siis oma tehtävänsä tässä näin. Vasen käsi tuli veteen, katson eteenpäin ja sitten käännyn ottamaan happea. Tai sitten nyt kun video alkaa alusta, eli ollaan vasemmalla puolella, näin. Joko että otat happea ja sitten kun palauttava käsi tulee eteen, niin sitten katsot siinä ja sitten lähtee. Tärkeintä tässä nyt on tietysti muistaa se, että aina kun varsinkin pää liikkuu johonkin suuntaan tästä perusliitovaiheen jälkeen olevasta asiasta, että meidän pään etupuolella on jotakin. Eli nyt kun käsi on tuossa liitovaiheeseen, tulee näin, siinä on jotain edessä, pää rupeaa liikkumaan sivulle päin, niin tuolla mun pään etupuolella on toi oikea käsi on siellä. Ja nyt kun mä rupean katsomaan ylöspäin, mennään vähän taaksepäin, eli tässä tilanteessa nyt mä käännyn tästä suoraan katsomaan tonne eteenpäin, niin mulla on heti jotain tuossa edessä, eli missään vaiheessa ei tapahdu sitä, että tuolla etupuolella ei olisi mitään. Sillä tavalla rytmitetään suunnistaminen avovesiuinnissa.